Welcome to Beyond the Press channel. Today we have new type of video. We are going to fix this old electric motor rotor. It's a bit bent at the moment. We have repaired the bearing surface by welding it. And now before it's going to be machined on the lathe to final like diameter, the axle has to be straight. It can't wobble at all, otherwise it's not going to work. And my dad, who has done these type of repairs for 50 years, is going to do it. But Timo, as you know, can't speak English. And I haven't been filming much of Timo's stuff because of that. Because if we have 15-minute video and we want to add good subtitles, it used to take like 2 hours. And usually it's just like videos don't get so much views. Typically these might not get. This of course gets when I say this. But it's been too expensive to add the subtitles. But I think now we can translate these with AI. I'm not sure will I use subtitles or just dub the whole thing with 11 laps. I might try both. Please let me know what is better. But now we are going to go into the action. Eli tässä on korkein kohta. Paljon se heittää, kun 1,5 kymppää. 1,5 kymppää. No sä lämmität nyt sitä korkeinta kohtaa. Joo, mä lämmitän. Tää on niin paljon väärää, että lämmitellään vähän tosta. Tässä on laateri hajonnut. Niin se on täyttöhitsattu jo. Joo. No. Tosta se on jo nollilla tosta ja täältä. Ja tässä on vähän mutkaa. Kato, aika hyvä. Niinku 5 satkua enää. No niin, se oli jo 2/3 pois. Se on vähän tännempänä. Tässä auttaa 54 vuoden kokemus. Tässä hommassa. Kestää yllättävän kauan, kun se menee vielä. Niin jäähtyminen. Niin. Paljon sinä nyt on? Vähennikö taas? Mä vedän tohon vähän vielä. Viikkuu vieläkin, kato toi viisari. Äsken olisi nähnyt enemmän. Sä vieläkin putoo tonne. Joo. Kuinka tarkkaan tämmönen tarvii saada, onko se joku parin satkun sisään? Joo, ja mä voin tuoltakin vähän vielä yllätä tuolta päästä. Joo. Mutta jos leikkiä ruvetaan, niin tohon vähän vielä.
Kokeillaan sillä, että pitää ton kellon tuossa, ei polteta sitä. Joo. Mäpä zoomaan tuohon viisariin, niin katsotaan mitä se liikkuu. Joo, kyllä muuten pyöri. Tämä on aika autenttinen filmi tämmönen. Oh, tää on real tämmönen. Tää on vähän niinku se, onks näin kun intialaiset korjaa ne sandaalit jalassa niin jotain. Niin no. Mulla on se tää itse korjatut turvakengät nippu sitten. Kuitenkin vähän sillai hengi. Se on vähän on se. Vähän sellaista intiaa tässä. Joo. Se vähän lainehtii tässä. Joo, se on tossa nyt korkein kohta. Tehdään pieni vielä. Tästä hyvät tulee kun. Tää on teknisen näköistä kyllä ehdottomasti. No. Joo, sit penataan taas ihan huolella. Ja jokainen viivan väli on sadasosa milli, että on aika pienestä kiinni tässä kohtaa. Se on nyt on niinku... No nyt se... Tuossa on monttu tuossa yhdellä kohtaa. Joo, keskimäärin. Mutta sehän sorvaa ton laakeripaikan vielä. Niin mä sorvaankin. Siinä on maksimi kaksi satku siinä. Joo. Sittenkin osa sitä kuoppaa. Joo. Noni. Ei tässä joku 10 minsaa. Joo. Mikä on rehellinen veikkauskaan multa olisi mennyt? Sulta? Niin. No mulla on mennyt yli 50 vuotta, että mä oon tähän harjoitellut, niin jotain siltä väliltä. Niin. On mäkin mun mielestä joskus on jotain oikonut tällä. Joo. En ole kyllä ihan viime vuosina. Kato, se on aika hyvä nyt. Zoomataan oikein tohon. Ja siinä on monttu tuossa akselissa vielä. Joo. No. Ja 1,5 kymppää oli lähdössä. Joo. No. Se on siinä. Joutsen merkki leiman voi lyödä siihen kotimaista työtä. Täytyisi olla se niin kuin leimasi. Tämä on joutsen merkki, joo. Tiesikö, että Venäjällä on yrityksillä on sellainen firman leimas. Että siellä ei allekirjoita, vaan siellä pistää leimapaperi. Niin on. Joo. Täytyisi olla sellainen firman leimasi. Mä voisin 3D-tulostaa sen. Joo, semmosia. Se on aika hyvä semmoinen. No mä teetän semmosia. Voisit lyödä tuohon ukaan sitten päälle. Messukunnan kirstu ja kitarakorjaa. Joo. Siitä on kunniakirjakin oikein semmoista annettu. Joo. Korjaamista. Mut se oli siinä. Oli. Näillä mennään. What's your honest guess how long it would have taken me? From you? Well, it has taken me over 50 years. I've been practicing this, so... Something in between. Yeah, I think I've also sometimes cut corners like this. Yeah. Not in the last few years though. That's quite good on the roof. Uh-huh, let's really zoom in on that. The Nordic Swan Ecolabel stamp can be put on it for domestic work. It should have like its stamp. There should be a Swan label, yes. Did you know that in Russia, companies have a company stamp? So they don't sign but use a stamped paper. Yeah, well, okay. There should be such a company stamp. I could 3D print yeah. it. That would be quite well, cool. I'll have those made. Could put that UKA on top. Coffins of the Messukunta and Guitar Repair Shop. There's even a proper certificate awarded for that from the repair shop. But that's it. Yes, let's go with these.